Moi, minä olen Emmi. Ja nyt tässä on meidän talvi. Ja nyt mennään katsomaan Emmaa. Moi, mitä sulle kuuluu? Hyvää. Kaatuin koko ajan. Mitä sulle kuuluu? Ihmeen joku edes kysy, mut hyvää. Minä tässä rapsuttelen Leijaa. Okei, ja heippa. Moi. Ja siis tämä on Tiia. Ja jos en sanonut alussa ohjelmassa, niin minä olen siis Emmi. Menetkö sä sen Natson peseen? Mä koitin sitä eilen pestä, se tuli yhtä. Joo, mä menen. Et sä tuu, mennään pesemään se nyt. Mä nää tuu mihinkään. Pääse mut pois. Okei. Joo, mä haan suitset. Niin sulla varmaan vähän nätiin minne. Näetkö, se ei tule yhtä nätisti. Näin. Se ei tule ikinä mihinkään nätisti. Joo, aika heippa. Nyt tulet. Minä laitan nyt sulle valjaat. Niin suitset. Ja nähdään kohta. Ja nyt sitten minä laitan sulle nyt valjat, siis suitset. Niin tule mennään. Mä en halua. Minä en tykkää pesusta. Sinä tulet nyt pesulle valitettavasti. Siinä ei ole ratkaisua, paitsi se, että sä tulet pesulle. Moi Anna. Moi. Tule mennään pesulle. Mun tarvitsee vielä hakea. Noin. Ja sä pysyt siinä. Anna, voitko vahtia, että Natso pysyy siinä? Mähän harjan ja pesulle. Joo. Nyt mä sain sen siihen vihdoin ja viimein. Otetaan tää harja. Täytyisikö jotain herkkuakin sille? Täytyy ehkä toikin harja. Toi. Nyt sit mennään pesään. Hyvä, sä oot päätty mitä. Kiitos Anna. Joo, ei mitään. Ja siis mullahan se sika. Hei, onko sulla sitä sampoota? Ei, mutta me pärjätään. Joo. Nyt sitten pestään sinut ja sitten saadaan. Kaikki ollaan valmiita tekemään jotain kivaakin, eikä vaan tylsää. On niin ärsyttävää. Ottakaa hetki. Noniin. Saatiin just tää laitettua. Joo, hyvin pestiin. Sitten. Nyt sitten pestään se nyt. Tätä. Otetaanpa se sulle ämpäri. Ja kaadetaan sulle vettä. Apua! Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Täällä kaatuu. Hei! Anna. Mitä tapahtuu? Tuoppa. Joo, mä tuun. Ottakaa tekin. Kiitos. Anna, sä oot ihana. Kiitos. Ja mä menen nyt Leijaa taas. Saisin mä harjan. Joo, siinä. Harja. Noniin. Nyt sitten kaadetaan sulle vettä. Ihanaa. Joku. Mä pesin sut. Nyt sitten tule mennään. Minä harjan sinut ja sitten sinä menet takaisin häkkiin. Tänne harja. Ottakaa hetki. Noin. Ottakaa hetki taas. No niin. Nyt mennään viemään tää harja. Tonne. Ja nyt sitten. Tuopas tänne. Sinulle asia yhtään mihinkä mennä. Tulet vaan minun kanssa. Siis. Natso on todella villi. Tänne. Sä et höykytä yhtään mihinkään minua. Noniin. Ootapas tässä. Maahan satulaan. Minulla menee ärsytystä. Tänne se. Minä laitan sen sille. Oottakaa hetki. Noniin, laitettu sulle satula. Ja nyt hypätään köytiin. Älä kaatu. Noin. Ja nytten. Oottakaa taas hetki. No niin, nyt minä olen kyydissä. Nyt lähdetään laukkaan.
Ja hei Anna. Niin, mitä sulla nyt taas? Niin, että haluatko sä tulla munkaan joku päivä ratsastaan? Joo, mennään vaan joskus. Sinä tyhmä Arja, tänne sinä se jätä. Tule. Siihen niin. Opa sekin kömpelö. Nyt mennään. Jäi, noin. Ja nyt uudestaan. Minä olen liian kaukana. Minä ihminen olen todella ärsyttävä. Ja sinä, Natsu, sä et osais mennä niitä. Nostetaanpa se. Nyt tähän isompi. Anna vaikka tulla. Ja laitapa sitä kauemmaksi. Jep. Ja sitäkin kauemmaksi. Ja. Onko nyt hyvä? Nyt. Ja kiitos. Kiitos. Nyt voidaan mennä. Koitetaan myös. Ja sitten täältä. Moi Emmi. Moi. Mitä kuuluu? Hyvää. Pois sieltä. Minun vuoro. Minä olen tässä. Aha. Ihan ok. Mä lähden nyt otan Felixin tonne kilparadalle. Ihan sanot. Okei. Yeah. Mä menen nyt maastoon. Heippa. Sä vaan lähet. Okei. Ja lähde vaan. Ja. Minä lähden nyt maastoon. Tuonne päin. Minä. Nyt olen maastossa. Minä olen täällä. Ja sinne miettimään. Lähdetään hakemaan Felix. Felix on todella villi ja se ei halua ketään kenenkäkaan olla. Moi. Nyt tulet Felix oikeasti. Nyt oikeasti mä en jaksa enää. Tule. Felix, nyt rauhoitut. Heippa. Felix, oikeesti oota. Anteeksi Anna. Ja että... todella ilkeätä tuolta. Missä se on? Missä se on? En mä tiedä missä se on enää. Koska se johonkin lähti ja mä en nyt löydä enää sitä. Oikeasti. Miksi mä päästin edes sitä? Siis se on niin ilkeä. Muuta te etsiä se. Missä se on? Hei! Se meni tonne. Felix, nyt ootat. Heippa! Minä lähden. Älä kaadu. Hei, nyt sitten ootat. Sinä et kaada ketään täällä. Etkä kiusaa. Etkä lähde karkuun. Niin, nyt ootat. Hei, älä mene Natsot sinne. Natson, sä et saa mennä Natson sinne. Ei känne. Sinä et mene Natson aitaukseen. Sinulle ei sinne lupaa mennä. Heippa! Aha, sinä juot. Syöt ja juot samaan aikaan. Miten voi olla mahdollista? Hei! Felix! Oikeesti, älä! Sinä et tee tuommoista. Sinä et samanlainen kuin Natsu. Kauheat riiviöt. Että ei osaa edes kunnioittaa ketään. Nyt sitten. Sulle ei mau satulat, niin laitetaan sulle riimut. Nämä on riimut. Ja sitten laitetaan nämä. Nämä on syytsit että riimut. Vähäsen. Ja nyt sitten sä kuuntelet minua. Et lähde mihinkään. Niin minä laitan nyt sulle ne riimut. Ja sä pysyt siinä, kun mä en jaksa ikinä. Se... Felix, nyt sitten. Sä et osaa olla. Nyt laitetaan sulle. Nähdään kohta. Nyt laitettu sulle nämä. Nyt mennään. Tule. En halua. Kylläpäs tulet. Sinä et jää tämmösiin. Tule, mennään. Sinä et kaatule täällä ympäriinsä. Niin, nyt pysy paikallaan ja mennään. Sinä et voi tulla. Oottakaa hetki, mä laitan tuon osemaan. Moi, mitä kuuluu? Ei mitään. Nyt sitten, sä pysyt siinä ja tulet munkaan. Sä et ota sitä merua pois.
Nähdään taas kohta. Näen ihan kohta. Nyt olen kyydissä. Mennään. Tai yhtään kuuntele minua. Eikä varmaan tottelekaan edes. Niin, nyt laukkaat. En minä pysty. Se on aika pieni. Minä olen pieni. Et ole. Nyt sitten. Mene. Ja me päästään tässä. No niin, nyt meni hienosti. Ja nyt minä vien sen talliin, kun se ei osaa yhtään olla. Pois se. Pois se. Sinä et osaa olla. Tämän nimi oli My Day. Tämä talli. Nyt tulet mennä. En minä ole. Ja pysy siinä hetkeessä. Minä vien nämä. Tule, mennään. Tule. Mene sinne aitaukseen takaisin. Minä kaipaan sinua enää. Ja meillä on siis tähdistä. Felix. Melisa. Sitä ei näy taas. Levis. Kinuski. Natsa. Ja Leija. Mä menen pitää taukoa. Mä en jaksa enää tätä. Heippa. Moi. Nyt sitten. Noin, nyt olet valmis. Mä vien äkkiä tämän haljan pois. Noin. Onpas nyt siisti. Oi moi, Toffe. Vai mikä sinä olitkään? Niin, sä oot tämän talliin koira. Joo. Ja Harja. Oottakaa taas hetki, menette tonne. No niin, mitäs täällä kuuluu? Ärsyttää, nyt tulet oikeesti. Et mene sinne, sä et laita kenkiä ja kaikki tommosia. Tonne sun. Sitten toisia. Okei, nyt sitten valjat pois vielä. Nyt sitten ihminen pois sieltä hevosen kyydistä. Kun Felixkään ei osannut olla, niin sinäkään et varmaan osaa olla. Niin justi. Kauheeta. Tämä oli kauheeta. Älä kaadu siinä taas. Huhhuh. Nyt valja pois. Hetki. Oottakaa hetki. Nyt otettu. Ja minä vaan menen näin. Ja laukataan tonne hitaasti. Hei, mitä sä teet? Natso. Ei. Nyt mennään. Mä ärsyttää harjoitella vähän se rapustella. Joo, mäkin teen tätä koko ajan. Se ei rauhoitu. Hei, Felix, mitä sä teet täällä? Miten sä pääsit? Minun on aina ratkaissut, miten mä pääsen pois. Minä menen. Moi, tää pois. Emmi. Felix, mä vien sut takas aitaukseen. Mene sinne takas. Nyt sä et tule sieltä enää pois. Sä et kuulu tulla pois sieltä enää. Heippa. Voi että Felix. Kuka koskee mua? Rauhoitu Leija. Se oli tallin koira. Sinä taas. Mene pois täältä. Minä syön täällä rauhassa. Oli hyvä. Okei, mepäs koira pikkuinen, mene vaan. Nyt viedään sut aitaukseen. Meppä sinne. Jas, mä pääsen pois. Ole hyvä. Ja nyt. Katsotaan, mitä sinä kuuluu. Moi, Kinuski. Moi. Moi, minä olen pikkuinen koira. Moi. Mulla on todella hieno. Haluatko te kuulla, mitä mä tein tänään? Oh my gosh. Tulkaa tänne. Mut en mä pääse täältä pois. Ärsyttää oikeasti tämmönenkin elämä.
pääse yhtään häkissäkään pois. Moi! Älä koske muu. Moi. Moi. Ja täällä on Ville. Felix ja Natso on aika Ville. Enemmän on Felix. Minä tulen pois. Mitä kuuluu? Älä. Hei, nyt sitten. Minä. Missä? Emmi. Mitä? Päästitkö sinä? Tiia ton pois. Minä en päästänyt sitä yhtään pois. Kyllä varmaan päästit. En päästänyt, kun se tuli sieltä taas. Oh, mä en tauolle. Heippa. Oho, mennään me sit viemään se. Nyt Felix, ihan oikeasti. Ja sinne. Sä et tule sieltä. Älä kaatuile koko ajan. Ja sinulla ei ole lupaa tulla sieltä pois. Nyt sitten Felix. Hyi, tuhma poika. Mitä sä teet? Miksi sä teet koko ajan jotain tommosta? Tuossa ei ole mitään järkeä. No ei olekaan, mä oot vaan napapparainen. Mua ei kiinnosta tommoset. Ja minä olen teini. Pääsenkö mä pois? Please, Emmi. Et, mene takas tonne. Sä et tule sieltä pois. Nytten. Sinulla on varmaan kotijärjesti. Sä tulit koko ajan pois. Ihan sama. Mä oon teinikäs. Ja mä oon yksin. Mä oon aina se kuuleen koulussa. Siis tuossa opetuskoulussa. Hevoskoulussa. Oh. Moi. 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 Me mennään hetkeksi Me mennään raksastaan. Siis mitä? Sä Emmi sanoit, mä en edes kuullut. Ja sä oot todella outo taas. Laita sulle. Oikeesti. Nyt oot nätisti. Niin, ja sä oot söpö. Ottakas taas hetki. Sä oot tyhmä. Tää on tyhmä ja kaikki on tyhmä. Ottakaa. Me menen ratsastaan. Olisit voinut puhua hyvempää hetki suomea. Jos sä menet ratsastaan. Oikeasti mene sitten. En mä osaa puhua. Ihan sama. Heippa. Mennään maastoon. Ihan sama. Missäs on satula? En mä tarvitse. Aha, missä on riimu? Ei tarvitse. Aha. Ihan sama. Heippa. Toi on niin tylsää olla täällä. No niin, moi. Mitä sä kaatuilit, Emmi? Sä oot oikeesti todella outo. En oo outo. Ihan sama. Vietä aitauksen. No täällähän ei ole aitausta. Eikö sä tajua? On yhtään mitään. Häivyn nytte. Älä sä mua komentele. Sä oot todella ilkeä nytte. Me pois. Ihan sama. Heippa. Mä menen nyt tänne koiran kanssa. Leikkiä tekee kaikkea kivaa. Tämällä ei ole aitausta, niin se saa olla tuolla aina. No niin, hyvä. Ja nyt nostetaan nämä, mitä Felix tekee olla. Ja nyt tulkaapas tänne. Anna. Emmi, minä olen siis Emmi, minä olen se kuuluisa Emmi. Jos sä et ole mikään kuuluisa nähnytkään. Nyt ollaan nätisti. Ja Tiia, tuuppas säkin tohon noin. Oota hetki, mä en edes pysy pystyssä. No niin, heippa, tämä talli. My Day oli tässä. Anna. Niin, anna nyt ihan oikeesti. Tämä viimeinen. Niin, ja nyt My Day oli tässä. Nähdään ensi kerralla. Moikka! Moikka!